No niin, nyt messut on ohi, esiintymiset on pidetty, haastattelut on tehty, ystäviä on tavattu. Että on erittäin mukava aina olla messuilla, mutta kirjailijan tehtävä tietysti ei ole roikkua pelkästään messuilla, vaan täytyy myös saada jotain aikaiseksi. Että kirjoja ei synny itsestään, että niitä ei kukaan menninkään en kirjoita missään salaa. Että kirjailijan on pakko päästä myös tekemään omaa työtänsä rauhassa, joten onneksi messut on ohi. Mutta onneksi tulee myös ensi vuonna. Onko kamera pois päältä? On. No, onko se novelli jo valmis? Pistä nyt vähän kiirettä, se täytyy olla ensi viikolla jo postissa.